Muistuuko hei mieleen, että mikä tämän artiklan sisältö on? Lapsen oikeuksien sopimuksen artikla 12 takaa jokaiselle lapselle oikeuden ilmaista mielipiteensä ja näkemyksensä häntä koskevissa asioissa, ja nämä näkemykset tulisi ottaa huomioon myös päätöksenteossa. Mutta miksi lapsen mielipiteellä on väliä? Aikuisten tavoin myös lapset on yhteiskunnan jäseniä, ja myös heillä on oikeus vaikuttaa omaa elämää ja lähiympäristöä koskeviin päätöksiin. Tällainen lasten osallistaminen vahvistaa heidän hyvinvointiaan ja kokemus siitä, että heitä arvostetaan yhteiskunnassa. Lasten mielipiteiden huomioon ottaminen päätöksenteossa muovaa myös kulttuuria, jossa lapsi uskaltaa ja osaa kertoa aikuiselle, jos häntä kohdellaan huonosti. Lasten mielipiteen kuunteleminen ei kuitenkaan tarkoita sitä, että lapsi olisi itse vastuussa omaa elämänsä koskevista suurista päätöksistä. Viime kädessä aikuinen on aina vastuussa päätöksenteosta, eikä sen taakkaa tule vierittää lasten harteille. Artikla 12 on yksi lapsen oikeuksien sopimuksen 4 yleisperiaatteista, eli kulmakivestä, joiden varaan koko sopimus rakentuu.